pyhäni. Siellä palaa kaikkea. Jotain pyhomisia tikkuja samoin. Niin. Näköjään. Ei mä muuta. Tiedä, se on taas mitä kenittua. Joku lapsi ja tuon metsäpallo. No ei tää nyt näin paljon tuu. Yksi auto. Niin. Yksi poliisiauto, yksi paloauto. Niin. Ui jumalauta. Oiskohan viisasta lähteä? Ei. Ei, muuten vaan. Muuttikin sanoo, aivan. Mitä sen takia, koska se läpeä? Aivan. Ei ne voi. Niinpä kun se on miljoona kaasuputaleita. Mutta ikkuna. Ei ne oikein voi tehdä mitään. Ihan näin täälläkin tapahtuu. Ui jumalauta. Tota eikä me Vois meinaa lähteä helvettiin. Ei ole kova ääni, aika.